Sähkön ja öljyn kallis hinta ovat hyviä motivaattoreita lähteä miettimään uusiutuvia energiamuotoja ja halvempia lämmitysvaihtoehtoja. Yksi tehokas uusiutuva energiamuoto on aurinkokeräimet, joilla lämmitetään käyttövettä ja niitä käytetään talon lämmitykseen. SEDU-aikuiskoulutuksen tarjoama aurinkokeräinten rakennuskoulutus herättikin kiinnostusta. Se mielenkiinto tähän uusiutuvaan energiaan, sitten yleensä nämä porukat on sellaisia, että ne keksii sitten niin kuin aina uusiakin, että niin tätä voisi käyttää siihen ja sitten tähän voisi liittää tämän ja tähän voisi liittää tämän. Eli tulee niitä innovaatioita, mikä minusta niin on se kurssin toisiksi paras anti. Ei pelkästään se, että tehdään se oma lämmönlähde, vaan sitä myöskin kehitetään ja jalostetaan. Koulutuksen ajatuksena on myös tuottaa pienimuotoista yritystoimintaa. Suomessa tälle olisi edelleen markkinoita. Eli siinä olisi rakentaminen, sitten tämän asentaminen, koska omakotitalon katollekaan ne kaikki menee. Plus sitten huolto, eli tämmöinen 3 juttua, niin siinä ympärillä pien yritystoiminta. Et se olisi ihan tervettä, kyllä niitä mahtuu Suomenniemeen vielä näitä, että mehän ollaan niin kuin aurinkokeräimien suhteen, niin mehän ollaan jälkijunassa, että meillä on noin Suomessa pari vuotta sitten oli tilasto 20 000 neliöä. Jos vertaa sitä Itävaltaa, joka edelläkävijä, niillä on 4 miljoonaa neliöä näitä keräimiä. Aurinkokeräinten kokoamiseen riittää, kunhan työkalut pysyvät käsissä. Hintakaan ei itse tehtynä kasva korkeaksi. Energiaa nykyiset keräimet tuottavat myös varsin hyvin. Meillähän on aurinkoenergiaa yhtä paljon kuin Pohjois-Saksassa. Kun monet pitää Suomea, että täällähän nyt ei ole aina pimeätä ja kylmää ja niin pois, mutta se ei pidä paikkaa. Että kyllä meistä aurinko on ihan yhtä paljon kuin Pohjois-Saksa, joka on etelämpänä aika paljon meitä. Mulla on yksi kollega, joka asuu Limingassa, eli se nyt on tästä Seinäjoesta 300 kilometriä pohjoisempaan. Niin hänellä on näitä tismalleen samanlaisia 2 kappaletta, eli hänellä on 4 neliöä. Ja sitten hänellä on se pumppuyksikkö, joka kierrättää sen nesteen, siinä on energialasku, niin viime vuonna 12 kuukauden tuotto oli 3150 kilowattituntia. Tällä kurssilla nyt, mitä meillä on saatu nämä tavarat ostettua, niin se on 400 €. Mihinkäs käyttöön meinaatte näitä? Ihan veden lämmitykseen, mutta se on vielä auki. Onko tämmöisestä kokemusta? Ei yhtään. Siitä on kokemusta, että vettä pitää saada lämpöä.